Terve taas kerran, katsojat. Mä oon Visorax 1995 ja tällä kertaa mä oon taas vähän niin kuin ajattelin tässä pelailla Vovia huomenna menossa. By the way, kaikkia niitä, joita kiinnostaa. Eikä tää kiinnosta. Vai? Niin. No, huomenna menossa tossa Jumboon ostoksille Alone. Eli ystäväni Jere tulee kanssani ostamaan kaikenlaisia elektroniikkaa, tietokonevälineitä ja tällaista kaikkea jännää. Minun lahjaksi tuli ihan mukavasti massiin. Joo, mutta mä en teille kyllä kerro, että kuin paljon, mutta ihan tarpeeksi mulle. Joo, eiköhän sitten Tota noin. Pidät sisään ja kuten huomaatte, siis tää on se druidi 88. Mä en oo jaksanut vieläkään levuttaa ja Josefinalla mä en nyt taida vielä erittävästi pelaa. No Zerilox on levelillä 28, niin joo. Tästä täytyy hieman vielä levuttaa, niin sinne 40. Saa niinku nopeamman maantehtyä. Lag spike. Ei paha laki. 36 lopuna. Mitä? Okei. Siis tarkoituksenahan olis nyt niinku mennä lentää Stormwindiin. Mä oon nyt niin laiska, että mä vaan lennän sen nopeasti. Ketäs kaikki on? Okei. Joo. Tarkoituksena on mennä. Kaikki, jotka ei nyt ole Mists of Pandariassa ollut, tai sit ne on ollenkaan pelannut, niin onhan tää hieman muuttunut siis Vovi kyllä. Joo. Woolly Mammut! Huikee, Tashen of Al-Ar. Siinä näette Vovin harvinaisimman mountin. Drop chance on kokonaiset 0,01%. Eli ei kovin helposti saatavilla. Ei mitään Soulstonea, niin Heroes Code North. Mikäs tää on? Siellä on Eskone, mikä, mitäköhän tää nyt lagi, tää hiiri. Odottakaas pieni hetki. Takas hetkonen, jos mä otan tänne pois, noin. Tässä ei ainakaan näytä mitään olevan. Joo.
jotenkin omituista, koska ei tässä pitäisi, tässä hiiressä ei ole mitään vikaa. Mä ihmettelen kyllä, että miksi tää nyt... Ei ole mahdollista, että tässä hiiressä voisi olla mikään vikana. Vai olisiko se vaan... Ehkä se on vaan tää... lagityyli. En mä tiiä. Hetkone, mihinköhän mä oon nyt menossa. Säätöä. Accept ja... Enter presents. Ai niin, munhan piti lähteä. Ai niin, mutta ensimmäisenä mun täytyy viedä myyntiin vähän tavaraa. Siinä on hieno. Sellä. Neljä G oikein saa näistä. Siis näistähän saa ihan tuhottoman paljon rahaa. Rebel-kämppiä. Ei tässä varmaan mitään muuta. Tässä meni nyt hieman aikaa ton kireän muunkin lakaamisen suhteen, mut... Joo, no ensi kerralla enemmän. Ehkä sitten joo, okei, mä sanoin viime kerralla, että seuraavalla kerralla enemmän, mutta nää on nyt tällaisia... Valitan lyhyitä videoita ja näin, ja... Näin ikään. Joo, ja en tiedä oliko tää nyt turha video tai jotain, mutta... Hope that not. Kiitoksia paljon ja... Joo. Moro.